Vasemman reunan ponnahdusikkunasta valitse uusi muuttuja, New Variable ja With Conditional Assignment. Kirjoita uudelle muuttujalle nimi tapaus Assign Field-kohtaan. Create Condition-kohdasta pääset asettamaan haluamasi ehdot kyseiselle muuttujalle. Lisää haluamasi ehto tässä tapauksessa, että ripulin osalta on vastattu yksi eli kyllä. Valitsemalla Add Condition. Toinen tapausta määrittävä asia on osallistuminen ruokailuun. Toimi samoin kuin edellä ja valitse Add Condition. Valitse Add Condition with and. Tällöin tapaukseksi valikoituvat ne, joilla toteutuvat molemmat asettamasi ehdot. Lopuksi valitse OK. Määritä vielä ikkunassa Add Variable with Conditional Assignment, että Assign Value on 1 eli kyllä, ja Else Value 2 on ei. Laita myös rastiruutuun Use Else. Muuttujaa pääset myöhemmin muokkaamaan valitsemalla ponnahdusvalikosta Defined Variables vaihtoehdon Edit Variable.